Tapahtui tässä tavarakaupassa ensimmäinen päivä. Päivä on. Onko porkkanoita? Ei ole porkkanoita, me emme myy porkkanoita. Toinen päivä. Onko porkkanoita? Ei ole porkkanoita, johon minä eilettään sanoin, että me emme myy porkkanoita. Kolmas päivä. Onko porkkanoita? Ei ole porkkanoita. Jos vielä kerran tulit kysymään porkkanoita, minä naulaan sinut korvistasi seinään. Neljäs päivä. Onko nauloja? Ei ole nauloja. Onko porkkanoita?